Moro vaan taas kaikille ja tervetuloa tähän vlogi setup videoon. Ja sain ton mun lampuni takaisin, se aikaisempi meni rikki, se rupesi oireilemaan ja sit se vaan meni silleen kaput, ei yhtään mitään tapahtunut. Niin mitäs täällä on? No aloitetaan nyt vaikka, astutaan minun huoneeseeni. Huolla siis on alakertaa, tossa mun ilve. Siellä takana on Bodderson. Sitten mennään tänne. Täällä on kaiken näköistä kivaa. Se asiassa vähän näkyy paremmin. 100% se. No niin. Kassi näin. Eli siis tosissaan toi on 4000 lumeenin lamppu. Ja täällä on mun makkari. Tämmöstä. Sitten kaikkea krääsää, muutamia vaatteita. Sitten on tullut mun stipendipalkintoja ja tämmöstä. Vaatteita ja urheiluvarusteet. Tuolla on päättävä maila, nokstokki. Tämmönen vanha lamppu. Mä en itse asiassa enää tarvihe sitä juurikaan. Sitten mulla on Huaweiin Reititin, Madcatsin mousepadi, Rat 7 Kyborg Gaming Mouse. Sitten mulla on toi Madcat Strike Tournament Edition. No sit mulla on vanha näyttö, tosi vanha näyttö, tuo HD 50Hz näyttö. Silleen todellakaan hyvä pelata. Ja tosissaan mulle tulee tosi hidas netti tänne kotiin. Mä haluaisin paremmin. No tossa sitten on LG 42 tuuman näyttö. Jyskin tämmönen mielenkiintoinen sydemi. Siellä on pleikkari kolmonen tuolla alla. Sitten on ei mitään. Sitten siellä on mun toi vesijäähytin paketti ja sitten on mikrofonin laatikko. Sitten on kaiken näköistä krääsää tämmöstä. Sitten täälläkin on kaiken näköistä krääsää. No mä en nyt sinne mene, kun se ei auki. No sit mulla on toi Be Quiet Silent Bass 800 kotelo. Tuo näyttis on ihan paska, se on GTX 650. RIP, vittu pelit. Prossu on Intel i7-6700K. Se on hyperthreadetty, mun 16 ydintä. Ei kun mikä se nyt on säijettä siinä. Näin. No sitten mulla on tuo, otahan nyt, mikä se oli? Emolevy on Great Gaming, semmonen MSIn erikois edition valkoinen. Niin mulla on se nyt Corsair Hydro Gaming H110 IGTX, jos muistan oikein. Kyllä oli. Näin. Sitten muisti siinä, siis välimuisti. DDR4, onko se 2666 MHz, eli 2,66 GHz. Siitä on nyt 12 gigaa, mulla on itse asiassa 16 gigaa saatavilla, mutta se emolevy ei jostakin syystä, niin se kampa ei mene sinne. Ai niin, jos mulla on tää Jyskin tuoli, tää oli alennus 160, en oo ikinä istunut näin hyvässä tuolissa. Siis mä onnistuin ihan tossa niinku lovuttomia, eikä mua väsy niinku selkä eikä mitään. Mä ennen aikoinaan istuin tässä ja voin sanoa, että se oli aikamoista syöpää. No sit mulla on tämmönen pönttöuuni tossa. Siellä on kuumaa. Kumea. Ja sitten on tämmönen punainen sohva ja tommonen tyyny ja tämmöstä. Jos mulla on tuo LG-näyttö, mikä jostakin syystä ei toimi. Jos te jo tiedätte, mikä se ongelma on toi, kun mä pistän HDMin kiinni tohon ja ylipäänsä laitan ton päälle, niin se vaan kertoo, mikä tää versio on. Se oli jotain V3. Ja se ei tosissaan antanut näyttää mitään siinä. No oliko mulla täällä nyt mitään? No tossa nyt on kotiteatterihomme. Mut tämmöstä. Eikö tässä muuta sitten ollut? Tämmöstä. No, kiitos kun katsoitte tämän videon ja toivottavasti piditte siitä. Ja noina, se on moro!